sinä turpa. Mitä hitaammin tulee, sen parempaa. Auttakaa! Varoitus. Tässä on perkele maailman paskin tuote! Annikki Valvamanen. Vanha. Jumalauta! And here is a tree. Tässä kahdella minä olen minä kanto. Siika. Ari Kiviranta. Ismo Laitela. Ismo Leikola. Jännä. Kolmia. Ei olekaan kolmia. Se onkin kolmia. Tutkimuksessa tästä oli hyvin kolmia. Ja nyt meillä on yhteys Kroatia. Terve. Meillä on pitunlua ja naisia. Ja naisia. Ja pitunlua naisia. Ja pitunlua. Siika. Perversio siileihin.